Mahtavaa päivää kaikille. Se on te Alluppa täällä. Ja nyt tos tämmönen jälkiselostusta ja tossa taustalla on vissiin joku mob gameplay. Ja nyt mulla ois teille semmonen kysymys, että kysymys tää saattaa kuulostaa aika tyhmältä, että jättäkää tää kommentti, että osallistun, että tulkaa auttaa mua tuossa MV3, että mä saisin sen double muobin tai jotain niin. Ja nyt mennään tähän selostuksen aiheeseen, eli milloin tai kuinka monta videota mä ainakin haluaisin upata yhdessä viikossa tuppeen videoita. Elikkä, no mä oon ite ajatellut, että 2-3. Jos ei onnistu, niin ainakin yksi tulee joka viikko. Joka viikko ainakin yksi täytyvää tulla. Yhdellä viikolla saattaa tulla jopa enemmän 2 tai 3 videota. Että niin. Ja sitten se uploadminen tekee tämä mun konekin tekee sitä, vaikka tää on niin huono. Että voitte kuvitella, että kun mä kuvaan Elgatoa 480p, mulla on niin huono kone, että se ei halua vaan. Jos mä kuvaan 720p, niin se tulee ihan älyttömän lagisena se kuva. Että, niin. Ja ja sitten kun no mulla on nyt gameplaytä tässä 30 muoppia ainakin että mä nyt on todella pitkää aikaa muoppia, joten tai jotain kunnollista gameplaytä, niin se on yksi vaikea puoli. Ja tää on ehkä tämmönen, en tiedä oliko hyvä, mutta kumminkin että upload-aikataulu on ehkä semmonen. Mä en oo tässä halunnut matkia kettä, että muistakaa se ja mulla olisi muuta, että pykätkää, tilatkaa tästä videosta jos pidit tai iski. Joo, mulla olisi muuta, se olisi